hoivutuskausista tässä kertoilen teille sitten pienen kakun. Ja kun ajatellaan geologista historiaa, niin siitä näkyy sellainen hauska asetelma, että on tiettyjä geologisen historian aikakausia, jolloin mantereet ovat olleet kovastikin törmäyskurssilla. Ja sitten on taas toisia ajanjaksoja, jolloin isommat mantereet ovatkin murentuneet pienemmiksi kokonaisuuksiksi. Ja nyt ne jaksot, jolloin näitä törmäyksiä erityisesti on tapahtunut, niin ovat viralliselta nimeltään poimutuskausia. Silloin on poimuttunut paljon vuoristoja. Ja näissä geologisen aikataulun periodeissa niin toi silurikaltinen poimutus on se kaikkein ensimmäinen näistä kaledonidinen poimutus. Niin, silurikaudella tapahtunut poimutus on nimeltänsä kaledonidinen poimutus. Ja se on saanut nimensä siitä, että nyt Norjan vuoristo, samaten kuin se Appalakkien vuoristo tuolla Amerikassa, niin tuntee tämmöisen nimen kuin kaledonidit. Ne teistä, jotka on huolellisesti lukeneet Asterixinsa, niin tietää, että on semmoinen Asterix kuin Asterix Kaledonidiassa. Ja silloin Asterix painelee muistaakseni Skotlantiin. Eli tuolla Brittein saarten pohjoisosissahan kulkee tämä sama vuorijono. Ja tämä on tuottanut tai tapahtunut siis siluurikaudella. Ja tämän tuloksena on sitten syntynyt todellakin Appalakit. Tämä pitäisi tietysti kirjoittaa isolla alkukirjaimella. Ja sitten Norjan vuoristo, joka on skandit ja ulottuu sen Ruotsin puolelle saakka ja sen puoleen. Tässä Fennoskandian niin kuin keskeinen selkäranka. No tää on vähän tämmönen vaikea sana tietysti tää kaledonidinen, että mistä se nyt voisi oikein muistaa, mutta te voisitte vaikka ajatella, että kuinka moni tuntee semmosen henkilön kuin Kale. Minä. No niin, Maiju tuntee Kalen ja sulla on sitten aineksia tähän näin, että sä muistat tän Kale voisi perustaa tällaisen Kalen Donitsi Oy. Eikö se ole se joku amerikkalainen firma, joka myy niitä hassuja donitseja, jotka on päällystetty jollain aina suklaalla tai mikä se onkaan. Niin tämmöinen Kale-niminen henkilö voi perustaa kilpailevan yrityksen. Siitä muistaisin, että se on kaledonidinen poimutuskausi. Ja tämä on nyt nimenomaan siis silurikaudella, kun silurikauteen tultiin sieltä Kambrista niin, että nämä kissan tassun varpaat rupesi törmään toisiinsa. Ja tämä on siis tämä Kambri ja sitten Ordovikin ja Silurin yhteydessä niin tuli tämä silmä-silmä-suu. Ja noissa törmäyskohdissa sitten niin tapahtui vuorten poimutusta. Kaikkein korkeimmat vuoristothan kohoaa juuri niihin paikkoihin, missä kaksi manner kakkua törmää toisiinsa. Nykyesimerkkinä tietysti Himalaja on tällainen. No nämä vuoristot, jotka tällöin syntyivät, niin ovat niin sanottuja vanhoja poimuvuoria tai vuoristoja. Eli vanhat poimuvuoristot ovat tämän kaledonidisen poimutuksen tulosta. Näistä tulee harvemmin puhetta jossakin vaikka TV-dokkareissa vanhoista poimuvuorista. Nuoret poimuvuorethan on aina niin kuin jotenkin uutisissa, että Alpit ja Himalaja ja Kalliovuoret on näitä nuoria poimuvuoristoja. Mutta on hyvä tietää, että täällä on sitten vastapainona niin myös tämmöisiä äärimmäisen vanhoja poimuvuoristoja maapallolla. No meidän kansainvälinen kuvausryhmämme täällä panoroi jälleen hieman. Tätä on kauheeta näin läheltä kattella, mutta koitetaan. Ja nyt vanhojen poimuvuoristojen kaveriksi sitten muodostui niin sanottuja keski-ikäisiä vuoristoja. Ja siitä poimutuskaudesta, joka tuotti ne, käytetään tällaista nimitystä kuin variskilainen poimutus. Mutta sillä on myös toinen nimi, tämmöinen kuin herkyyninen. Mä en tiedä, mistä tää tulee tää sana, enkä kyllä tiedä, mistä toi variskilainenkaan. Mutta tällainen poimutus on sitten se seuraava. Ja tää on tapahtunut varsinaisesti permikaudella, mutta alkoi jo siellä Ordovikin, Siluri, Devonin kivihiili
kivihiilikauden aikaan. Mä laitan tähän nyt vaikka sen, että kivihiili-permi. Ja ton voisi panna vaikka sulkuihin, että varsinaisesti permi on se, jolloin herkyyninen eli variskilainen poimutuskausi tapahtui. No tääkin on taas tämmönen sana, joka ei niinku tarkoita mitään eikä oikein kolahda mihinkään, mutta sen voisi nyt vähän samaan tyyliin kuin oli toi Kalen Donitsi Oy, niin muistaa vaikka tämmöisestä kuvasta. Että tässä on tollanen varis. Tuolla on pyrstö ja tossa siipi. Ja tossa on sitten toi skii. Eli tää on tämmönen hiihtävä varis, niin kuin huomaatte. Skii ja varis. Variskivainen poimutus. Tämä mokoma niin tapahtui siten, että kun ajatellaan kivihiilikautta, niin silloin silurikautiset silmät törmäsivät toisiinsa. Mä paan tähän nyt suoraan tämän lopputuloksen. Kivihiilikaudella oltiin tässä vaiheessa. Silurikautiset simmut meni ihan kierroon, törmäs yhteen. Ja tuohon rajapinnalle muodostui sitten Siperian ja Euroopan raja, Uralvuoristo. Tosin sanoen siis läntinen Venäjä on Eurooppaa ja maantieteellinen Euroopan raja kulkee tuolla Uralvuoriston kohdalla. Nyt tästä eteenpäin pohjoinen ja eteläinen suurmanne törmäsivät sitten niin, että tämä permi oli vaihe, jossa muodostui pohjoisen ja eteläisen suurmantereen törmäysvyöhykkeeseen, iso itälänsi suuntainen vuorijona. Ja samaan aikaan edelleen toi Uralvuoristo tuolla kohosi. Oliko permikaudella tollanen kuva? Kyllä, permi on juuri tää. Oliko kivihiili devoninkaan sellainen tollanen? Joo, devonikausi ja kivihiilikausi niin on juuri näitä vaiheita. Devonikaudella noi alkaa, noi silmät mennä kierroon, kivihiilikaudella ne törmää. Ja sitten permikaudella tapahtuu tää pohjois-eteläsuuntainen törmäys. Ja tämä koko jakso on nyt tätä variskilaista poimutuskautta, mutta se on ihan näppärää teidän niin kun ajatella, että se on nyt yksinkertaisesti permikautinen. Sillä se yleensä tuo kirjallisuudessa niin kun on. Ja nämä vuoristot, mitä täällä nyt sitten syntyi, niin otetaan vähän esimerkkejä muitakin. Siis täällä Alppien pohjoispuolella Keski-Euroopassa niin kulkee semmosia nykyään hyvin matalia, oikeastaan melkein mäkimaita, kuin Harz, Vogesit, Erzgebirge, Thüringerwald, Böhmerwald, Sudetit, sanonko mä semmoisen. Ja ne on kertaalleen kuluneita vuoristoja, jotka on sitten kohonneet niin sanottuina lohkoliikuntoina Alppien poimutuksen aikaan. Ja siitä alppilaisesta poimutuksesta me kohta sitten puhutaan. Mä voisin, yrittäkää muistuttaa, että mä siinä yhteydessä vaikka vielä piirrän vähän kuvaa, mitä on lohkoliikunnat. Mutta nämä kyseiset vuoristot, mitä täällä nyt sitten syntyy, niin näistä käytetään sellaista nimitystä kuin keski-ikäiset poimuvuoristot. Ja jos kirjoittaa paperiin keski-äkäiset, niin sen ehkä muistaa paremmin. Tiedä häntä. Siinä ollaan taas niin kuin tunteiden kanssa tekemisissä. Keski-äkäiset poimuvuoristot. Tämmöiset opettajan plantut niin kuin minä, niin me aletaan olla kanssa tämmöisessä vähän niin kuin keskiäkäisessä ikävaiheessa. Voitte sitten tarkkailla itteen, että kun se iskee, niin oireet on vähemmän toivottuja. Ehkä se liittyy myöskin lastenkasvatukseen kotona, että pinna on tässä vaiheessa lyhyt. On paitsi keski-ikäinen, myöskin keskiäkäinen. No siinä. Tuliko mieleen variskilaisesta poimutuksesta jotakin? Jääkö noinkin tietää? Nää pitäisi teidän tietää jo. Mutta kyllä te nää tiedättekin oikeastaan jo. Tää on vaan tämmönen kiteytys nyt nimenomaan tällaista poimutuskausinäkökulmasta. Ja taas panoroidaan täällä. Otetaan vielä toi kolmas palsta. Tai saisinkohan mä tohon hienosti mahtuu. Varmaan saan tohon vasemmalle puolelle. Niin vanhat, keski-ikäiset ja sitten on tietystikin nuoret poimuvuoristot, jotka ovat syntyneet alppilaisen tai alppiinisen poimutuksen tuloksena. Alppiininen poimutus.
Ja tää on nyt sitten tällaista tertiäri- ja kvartäärikauden tavaraa. Eli elämän uusi aika niin on tuottanut sitten nämä niin sanotut nuoret poimuvuoret, tertiäri. Ja yhä edelleen tää on täydessä vauhdissa, että 65 miljoonaa vuotta tässä on ryskynyt Afrikka ja Eurooppa yhteen ja Intia Aasiaan ja Etelä- ja Pohjois-Amerikka molemmat huitelee niin kuin kohti Tyyntä valtamerta niin, että siellä toimii se Tyynen valtameren alityöntövyöhyke ja synnyttää Andien vuoristoa ja Kalliovuoria ja kauheita kyytiä. Tulivuoret vaan purkautuu. Että on kovassa käynnissä yhä edelleen tämä poimutus. Mutta se on hienosti ehtinyt tuottaa tämän hetken korkeimman vuoren Himalajan tai korkeimman vuoriston Himalajan ja Alpit ja kaikki. Ja tässä nyt on perusajatuksena siis, jos nyt jotenkin kaavamaisesti yrittää sitä esittää, niin tämä nykyinen maailma on aika sirpaleinen. Ja jos toi olisi Afrikka, niin se painuu pohjoiseen kohti Euraasiaa, joka on tossa. Euraasia painelee pikkuhiljaa kohti itää samalla kun Afrikka törmää siihen, koska Atlantti koko ajan levenee. Ja sitten taas täällä Intia ja Australia menee yhteisellä litosfäärilaatalla kohti pohjoista ja rytisee Euraasiaa päin. Siellä toi Indonesian saaristo on alityöntövyöhykkeen synnyttämä. Et se koko Indonesian pitkä saariketju, Java, Sumatra ja Sulawesi ja Borneo, kaikki nämä on semmosia alityöntövyöhykkeen juttuja. Intian, Australian yhteislaatta siellä sukeltaa. Siellähän oli nyt taas ihan hirveä maanjäristys muuten. 8,4 Richter-asteikolla, niin se on ihan sikakauhea. Mutta tsunamiapa ei nyt syntynyt. Ja sitten tosiaan niin Etelä-Amerikka täällä huitelee kohti länttä ja Pohjois-Amerikkakin huitelee kohti länttä. Ja nämä vielä pikkasen niin kuin on ehkä törmäyskurssilla tuolla Väli-Amerikassa niin, että kaikki Kuuba ja Haiti ja Jamaika, niin nehän on kans tämmösiä vähän samanlainen saariketju kuin se Indonesian saaristo. Ja tuolla sitten Etelämanner painelee omille teilleen. Mitkä noin katovuodet? Mut tämmönen on tää tertiäri kvartääri kaudella tapahtunut alppiinen poimutus. Ja tuloksena siis ovat nuoret poimuvuoristot. Pannaan se tohon. Ja esimerkkejä jo tossa tulikin mainittua varmaan ihan kamalasti. Miksi niitä kutsuttiin niitä, mikä noi Ordo de Petri, eli miksi niitä kutsuttiin? Sukupuuttoaaltoja. Ja niitä on siis 5 maailmanhistorian suurinta sukupuuttoaaltoa. Ja monet tutkijat on sitä mieltä, että me eletään nyt aivan vastaavaa sukupuuttoaaltoa kuin mitä nämä on ollut nämä permi- ja lintukausi aikoinaan. Ja tässä voi käydä sillain permikautisesti meillekin, että nyt kasvihuoneilmiö riistäytyy käsistä ja ilmakehän lämpötila nousee jälleen yhtäkkiä 10 astetta. Ja siinä sitä ollaan. No se yhtäkkisyys on sitten vähän suhteellista, että siihen menee semmoinen 40 000 vuotta. Meidän näkökulmasta se on pitkä aika, mutta geologisesti se on ihan yhtäkkistä. No tuossa tuli esille käsite lohkoliikunnat ja mä pikaisesti nyt vilautan tässä vähän, että mitä se tarkoittaa. Silloin kun litosfäärilaatat on törmäyskurssilla, niin siellä, missä ne törmäävät oikein tuollain tuntuvasti ja mahdollisesti syntyy jopa sitten alityöntövyöhyke, niin kuin nyt yleensä sinne kyllä syntyykin, niin tämmöisen törmäysvyöhykkeen kohdalla tämä maankuori menee aivan siis 1000 tuusan mutkille. Poimuttuu erittäin voimakkaasti. Mutta kun siirrytään täältä tapahtumien ytimestä kohti laitoja, niin täällä puristusvoimat ei enää olekaan niin isoja, että se rypyttyisi se maankuori. Sen sijaan siellä nuljahtelee tämmöisiä kokonaisia litosfäärilaatan murusia ylös ja alas. Joku kakku puljahtaa tonne korkeuksiin ja joku naapurikohta siinä laatassa ja maankuoressa niin pumsahtaa alas. Ja näin syntyy tämmöisiä hautavajoamia. Tossa on tuollainen hautavajoama. Ja tämä tässä on sitten taas nimeltänsä horsti.
tommonen ylös kohonnut laatan osa on horsti. Meillä täällä Suomessa sattumoisin niin on tuolta silurikautisesta poimutuksesta niin muistona tällaisia vajoamia ja horsteja, nimittäin Inarinjärven allas on tällainen humpsahtanut lohko. Ja Inarinjärven eteläpuolella on Saariselän tunturialue. Se on siis iso tunturialue, jossa on varmaan useita kymmeniä tuntureita. Se on alkujaan ollut tämmöinen ylöskohonnut horsti. Samaten vaikkapa Lemmenjoen tunturialue niin on tällainen samanlainen horsti. Ja Suomen Lappi on sieltä Norjan vuoristosta just sen verran kaukana, että enää ei niin kuin ole tapahtunut kunnon poimutuksia, mutta lohkoliikunnat on ollut mahdollisia. Alppien pohjoispuolella niin juuri nämä permikautiset vanhat, siis keski-ikäiset vuoristot niin on kokenut tämmöisen samanlaisen ikään kuin uudelleen heräämisen, että siellä on tapahtunut lohkoliikuntoja. Ja esimerkiksi Reinijoen laakso on tällainen hautavajoama, jonka molemmin puolin on sitten lohkoliikuntona kohonneita kakkuja. Schwarzwaldin metsä muun muassa, tai tämmöinen vuoriylänkö on horsti. Ja Ranskassa Rhonejoen laakso on tommonen humpsahdus, ja sitten taas Ranskan keskiylänkö, siellä keskellä Ranskaa on semmonen kakku, aika pyöreä, niin se on kans tällainen horsti. Että sellaisia kiintoisia asioita. Tuleeko mieleen kysymistä jostakin näistä vielä?